Remotäällä ja tervetuloa päättämään legendojen sarja, moderneen sellaisten, tältä erää viimeiseen videoon, joka on Keski-Euroopan 2000-luvun NHL-legendoja. Mä tiedän, että useimmat teistä spekuloista kansalaisuutta, mikä siihen viimeiseen videoon tulis. Useimmat teistä varmaan ajatteli, että se on pakko olla tsekki. Ja niinhän se periaatteessa olikin. Tässä videossa puolet 14, eli 7 ovat tsekkiläisiä. Mutta loput ei. Loput ovat muualta Keski-Euroopan valtioista. Joten mikä on Keski-Eurooppa? Se on vähän semmonen irrallinen termi, mutta yleensä sillä meinataan tota aluetta tossa. Ja useimmat näkee, että mitä valtioita sille alueelle sijoittuu, ja sen perusteella nähdään, että siellä on esimerkiksi juuri Slovakia. Ja 5 tämän videon 14 pelaajasta on slovakialaisia, siinä on 12-14. Ja niitä on kaikki niinku käytännössä, ne on kaikki syntynyt Tšekkoslovakian aikana. Jotenka vois ajatella, että tämän videon nimi voisi olla Tšekkoslovakian 2000-luvun NHL-legendoja. Koska jos mä tekisin ne 2 lisää sinne, niin se olisi siinä. Mutta mä menin vielä vähän pidemmälle, ja mä otin vielä 2 muuta kansalaisuutta lisäksi. Yhden kappaleen kutakin, Saksasta ja Puolasta. Yhdet pelaajat, jotka te varmaan näettekin jo tuossa noin, ihan tämän videon pikkukuvassa. Jotenka näillä mailla oli hyviä NHL-legendoja 2000-luvulla, mutta mä tein ne vasta viimeisenä, koska mulla ei jostain syystä ollut niin kauheasti kiinnostusta tehdä tsekkiläisiä legendoja. Mä olin tehnyt jopa enemmän slovakialaisia siinä vaiheessa, kun mä lähdin lopulta työstää tän videon sisältöä. Ja sitten mä olin totta kai tehnyt ne muun maalaiset etukäteen jo tietysti, koska ne oli niin kiinnostavia sinällänsä. Mut nyt kaikki 14 on täällä. Lopetetaan homma, tää sarja, samalla tavalla kuin viimeiset osat 3, 4 ja 5kin on tehty. Samalla menetelmällä. Tässä videossa kokonaisuuksien keskiarvo on 89,4. Se on heikompi kuin Venäjällä, mut parempi kuin Ruotsilla legendavideoissa. Nää slaavilaispelaajat on aika paljon taas niitten venäläisten tyyppisiä, mut ei niin yksipuolisia keskimäärin. Eli vähän enemmän on painotettu nyt puolustussuuntaa ja taklaussuuntaa kuin mitä sitten oli noilla venäläisillä. Ja vähän offensiivisesti sitä sit laskee, koska nää ei oo niin skillejä nää slaavit kuin sitten venäläiset. 9 hyökkääjästä 8 on joko pelirakentaja tai sitten snaippereita, mut on siellä 1 kahden suunnan hyökkääjäkin, joten vähän poiketaan taas siitä säännöstä, mitä ei sitä poikkeusta nähty ollenkaan edellisessä videossa. Kun sitten toisaalta kaikki puolustajat on 2 hyökkäävää tai sitten 2 kiekollista pakkia, eli myös jälleen kaikki puolustajat on offensiivisia, jotenka niitä puolustavia puolustajia tämän sarjan aikana ei niin paljon nähtykään. Viimeksi Yhdysvaltain legendavideossa oli Hatcher. Mutta siis, legendat 88-101, viimeiset modernit NHL-legendat sarjan osa 6/6 legendat. Keski-Euroopan alueelta paras legenda, kun nyt aloitetaan, ylivoimaisesti on niin sanottu elävä legenda, koska jostain syystä, jostain ihmeen syystä jätkä pelaa vieläkin ja on vieläkin yhä eliitillä tasolla jotenkin käsittämättömästi. Ainoa legenda, joka on näytetty etukäteen joskus aikaisemmassa legendavideossa, kuten legendavideo 3. Ja itse oikeutetusti Jaromir Jagr on tässä tilanteessa esiteltävä pelaaja ensimmäisenä, jolla on 9-4 kokonaisuudella sniperille. Ja huomatkaa, että sniperille siis toi on ihan älytöntä. Pelkästään taitotasossa Jagr voisi sanoa, että se on helposti top 5 pelaaja jääkiekon historiassa. Ja sitten sen legendaarisuus itsessään pelaajana, kokonaisvaltaisena pelaajana, suorittajana, voittajana, niin se on sitten taas kasvanut pikkuhiljaa tässä, kun nyt nykypäivänä jätkä on käytännössä elävä legenda. Ja viimeistään ensi kaudella, jos se edes jotenkin pystyy pitää sen tason, mikä oli vielä viime kaudella, miksei pysty, siinä on vain 1 vuosi lisää. Niin tulee varmastikin nousemaan NHL:n kaikkien aikojen pistetilastossa toiseksi ohi Mark Messierin. Laukominen 93, kädet 95, tommosta ei tässä sarjassa edes olla nähty tähän mennessä. Tuommoista offensiivista abiliteettia. Ja Jagrin pistemäärät 90-luvulla ja 2000-luvun alussa oli niin käsittämättömiä, että ei tässä nyt voi mitään muuta edes lohkasta. Totta kai olihan siinä tuo puolustusheikkoutena, mutta ei sitä nyt niin paljon katsella, kun ollaan hyökkääjä, mutta totta kai se tässä pelissä vaikuttaa. Joten mun ei tarvinnut Jagrin kohdalla tehdä mitään, mä otin vaan suoraan screenshotin pelistä. Uran parhaat vuodet niin sanotusti, ainakin useimmat niistä Pittsburghissä, joukkueessa, joka varasi sen 5:tena, kuten sieltä näkyy. Käsissä kaikki vähintään 9-5. Laukomisessa rannanlaukauksen voima epätyypillisesti
kahden pykälän ero lämärivoimaan, eli siinä kuvastaa kyllä jotain taas vaihteeksi. Jotenkin Jagger oli nuorena nopea. Mä tiedän, että se voi olla vaikea kuvitella sitä, mutta siis joo, kyllä näin oli. Sitten vielä se, että mistä Jagger on viime aikoina tullut tunnetuksi etenkin, on tuo kestävyys, joka on itse oikeutetusti 90 tuolla noin. Mutta Jagger on vielä siis pelattavana. Sen lisäksi mä tein tän aikaisemmin myös Legenda Video 3:een. Joten mitä jos esitetään nyt jotain uutta? Ja siispä, tästä lähtee liikkeelle nämä uudet pelaajat. Ensimmäisenä slovakialaisena sen kansakunnan kovin tykki ikinä. Peter Bondra. Peter Bondra takoi järkyttäviä maalimääriä 90-luvulla Washingtonissa. Totta kai, nykyään niillä on joku Ovechkin. Mutta ennen Ovechkin ja Bondra oli ylivoimaisesti suurin hyökkääjä Washingtonin historiassa. Käytännössä pitäen hallussa useita seuraennätyksiä maaleissa käytännössä ylivoimaisesti. Luonnollisesti parhaana ominaisuutena 92 laukominen ja näin ollen vielä 91 luistelu, koska siitä myös Bondra tunnettiin nopeudesta. Sitten taas tosin kädet jää vähän jälkeen, koska pelisilmä oli vähän heikko. Suhteessa on ainakin laukumiseen, mutta sitten vielä taklaaminen puolustus 85, ne on ihan solidein lukemin, varsinkin taklaaminen 85, että kyllä Bondra jonkinlaista kahden suunnan peliä myös pystyy esittämään, että ehkä se suuri heikkous niin kuin suhteellisesti oli just se pelisilmä, kun katsotaan täältä, että silloin vaan se 87 syöttäminen, mikä jää jälkeen aika selkeästi tuolta. Sitten taas laukumisessa, niin jotenkin epätyypillisesti lämäri on tarkempi nyt tässä kuin rannelaukaus, eli toi on ihan älytöntä myös, mutta mä katsoin tuon vanhoista NR:istä ja uskon niitä sitten. Ja sitten luistelussa nopeus. Kiihtyvyys 92-93, joo, kyllä. Ja tossa huomaa, että ketteryhmä jää vähän jälkeen, niin se kuvastaa sitä, että kyseessä oli vähän semmonen jätkä, joka tykkäs mennä vähän niinku suoraan eteenpäin. Ja myös sitten se, että puolustustietoisuus nousee yli sen 85-sen, sen maagisen haamurään, niin kuvastaa sitä, että jätkä osas myös puolustaa jonkin verran. Jos ette Bondraa tunnistanut siksi, että se oli vähän vanhempi legenda ja nyt sitten, että se lopetti jo sen 10 vuotta sitten noin, eikä se ollut huipulla kuin viimeksi joku 15 vuotta sitten. Nyt tulee sitten joku tutumpi kasvu, koska tämäkin herra on jälleen vieläkin NR:ssä. Tässä legendavideossa on eniten pelaaja, jotka on yhä pelaamassa. Jostain syystä, mä en tiedä mitä se on, ehkä nämä pelaajat jaksoo tavallista vanhemmaksi kaikki, tai sitten ne on niin tuoreita jostain syystä, mutta yksi näistä on olennaisesti Patrick Eliáš. Kuten huomasitte, mitä mun olisin mainita tuossa, niin heti Jagerin jälkeen pudotettiin kokonaisuuteen 9-1. No 3 pykälän ero, se kuvastaa, miten ylivoimainen Jager on tuossa kansakunnassa, kun tässä on toinen tsekkiläinen sitten, ja siitä tulee se samanlainen pudotus. Ja kuten huomataan statseista, niin myöskin hyvin offensiivinen jätkä, mutta tosin tässä voisi sitten miettiä, että Eliáš oli offensiivisesti niin kokonaisvaltainen, että olisiko se ennemmin sitten tarkkalaukoja vai pelirakentaja. Ja totta kai, kun vanhojen NR:iden roolien mukaan mennään, niin silloin se on tarkkalaukoja. Tosin jälleen kerran NR:ssä maalitykki, koska huono suomennus tälle vuodelle, tai no etenkin, pikemminkin naurattava suomennus, mutta Eliasin heikkoudet näkee jo tosta kortista, eli taklaaminen. Puolustus 87, se on tosi hyvä. Kyllä Eliáš pystyi pelaamaan tosi hyvää kahden suunnan peliä. Se sai 4 eri kaudella ääniä Selk Trophy -äänestyksessä. Siis se kyllä kertoo siitä, että ei se voi olla sattuma. Okei, 1 sattuma, 2 ehkä sattumaa, mutta 4 eri kaudella se ei ole enää sattumaa. Mutta tuo taklaaminenkaan ei ole myös sattumaa, että se on just noin heikko ihan syystä. Kun jälleen suora screenshotti suoraan pelistä, ja kuvitelkaa, Eliáškin varattiin vasta numerolla 51, mutta yleensä ne eurooppalaispelaajat, niin niillä on enemmän niitä drafti-erroreita, koska niin hyvää skauttausta ei tuohon aikaan harrastettu Euroopassa vielä. Myös Eliáš oli joskus nopea, mutta miten käsittämättömästi Eliáš ei ollut yhtä nopea kuin Jagger nuorena? Sitä jää vähän piippuun kyllä, mutta silti 92 on kyllä aika solid tästä. Eli nämä kaikki kolme hyökkää, mitä tähän mennessä esitetty, niin ne on kaikki ollut todella nopeita. Mikä tekisi niitä tosi käyttökelpoisiksi esimerkiksi legendoiksi hutissa, koska siis totta kai, kyllä te näitä haluatte. Totta kai Eliasiskin tuli flashback-kortti tänä vuonna, mutta siis hei, se oli ihan BS suhteessa näihin. Koska nämähän on laske taas vaihteeksi. Laukumisessa kaikki yli 90, käsissä kaikki yli 91. Puolustustietoisuus 88. Ja siellä, siis jos on selkeä äänestyksessä 4 kautena peräkkäin ja kun on 91 kokonaisuus legenda, niin silloin tarvii 4 kautta, että saa jonkun tietyn lukeman tauluun. Ja kun ne selkeä äänestyksien tulokset jako 4, niin sai lukeman, mikä suhteutti puolustustietoisuuteen ja se näyttää lukemaan 88. Vaikka se NR:ssä korkeimmillaan oli 87. Ja sitten vielä fyysisyydessä, niin joo. 74 aggressiivisuus, 77 taklaaminen ei ole kyllä mitään kauhean mairitteleviä lukemia tässä, mutta eipä se fyysisyys hyökkäjällä nyt niin paljon vaikuta kokonaisuuteen, mutta kyllä se jotain vaikuttaa. Ja sen pöytä Eliáš on se 91, eli ei siellä ihan eliittitasolla, koska 92 kokonaisuus on yleensä se supertähtitaso.
yleensä tässä pelissä, totta kai näillä snaippereilla varsinkin, joilla on huonot puolustustätsit, niin se kokonaisuus joutuu vähän niin kuin joustamaan siltä osin, että ei se voi saada sitä eliittikokonaisuutta sieltä ulos, koska se puolustus on mitä on. Mutta Eliasille ei käynyt näin, koska se puolustustätsit on noinkin hyviä. Joten nyt siihen saksalaiseen. Ja tämä saksalainen on myös samalla tämän videon ainoa maalivahti. Myös Washingtonista, myös 91 kokonaisuudella, niin kuin Bondra, vähintäänkin yhtä legendaarinen Olaf Gölzig. Etelä-Afrikassa syntynyt saksalainen maalivahti Washingtoniin, Oli Gölzig, kuten he kutsuivat häntä Pohjois-Amerikassa, niin sen statsi näyttää tommoselta hyvin tasainen maalivahti. Tuossa taas voi näyttää jotenkin, että no miten se tei noin laiskasti noin maalivahdit, näyttää kaikki samaa lukemaan, mutta näin se vaan on maalivahdilla, kun suhteuttaa jopa vanhoista NRS, missä on vähän epätasaisemmat statsit, niin lopputulos jostain syystä näyttää tommoselta. Korkeat luonnollisesti heikoimpana sieltä ja näin ollen. Ja kyllähän te Gölzigin tiedätte silloin, siltä ajalta kun se pelasi, niin käytännössä eniten pelejä pelattuna. Se pelasi tosi paljon pelejä 90-luvulla, 90-luvun lopulla. Voitti yhden vesinan, vei Washingtonin ainoan kerran Stanley Cup-finaaleihin silloin, kun se oli käytännössä ihan seisomalla päällään käytännössä, mutta ei ne silti voittanut sitten lopulta, mikä oli harmi sinänsä, koska kyllä sitten teki niin hienon uran, että olisi varmaan voinut kyllä sen ansaita sieltä, mutta kun näitä statsia nyt sitten katsoo, niin parhaimpana ominaisuutena 91 jalkojen väli. 95 kunto luonnollisesti niistä peleistä. Ja mikään muu ei ole niin hyvä kuin jalkojen väli. Mutta sitten taas jompikumpi korkea, heikoin refleksiä, tällöin se on hanska. Urheilullisuudesta heikoin aggressiivisuus, kestävyys. Kummallista kestävyys. No kyllä se uran loppu oli vähän rikkonaista kyllä, täytyy myöntää. Kun varsinkin jonnekin Tampaa lähti vielä Washingtonista seikkailemaan, ei olisi kyllä pitänyt. Ja sitten vielä syöttäminen kuitenkin heikoin 85-86 peliavaaminen, niin se on kyllä tosi hyvä vielä. Jos suhteuttaa, niin syöttäminen 86 on ihan älyttömän hyvä maalivahde tässä pelissä. Se on niinku top 6, top 7 tasoa. Mutta se ne vaan näyttää niin huonolta tässä. Ja kun kuvastaa sitä, että ne on niin tasaiset noin statsit tuolla, niin Gölzig oli hyvin täydellinen maalivahti sinänsä. Ja se oli myöskin, voisin sanoa, että 90-luvun standardilla vielä ihan ok pitkäkin vielä siihen päälle. Mut se Gölzigistä ja siirrytään nyt siihen kokonaisuuspykälään alempaan luokkaan, videon viidenteen legendaan, joka on toinen slovakialainen. Ja se on Zsigmond Palffy. Tämän herran lempinimi Ziggy Palffy on niin yleinen, että se jopa lukee kansainvälisillä nettisivustoilla jätkän niinku mukamas oikeana nimenä, Ziggy Palffy. Kyllä se Zsigmond on hullu nimi, mutta se on taas slovakialainen nimi ja etunimi, joka alkaa Zetalla, on kyllä jotain niin jänskää. Siksi tää jätkä on kyllä nimensäkin puolesta, että kunnon ikoni pelkästään, mutta ton joukkueen valinnan kanssa niin tuli vähän ongelmia, koska mä nyt loppujen lopuksi mietin, että Losi olisi sille parempi joukkue, koska se tuotti siellä parempia pistemääriä keskivertaisesti, teki siellä eniten pistettä, oliko se näin? Olisi sinne voinut läntätä se Islandersinkin, mutta tällä kertaa valitsi Los Angeles Kings ja sopivasti pelaajakuvakin on sieltä. Kun 90 kokonaisuudella oikea laita sniperi on kyllä sieltä siis niin skillimmästä päästä. Jaager luonnollisesti niin on top 5 skillitasossa jääkiekon historiassa. Mut kyllä Palffinikin oli top 5 niinku silloin kun se pelas. Ei tietenkään historiassa, mutta silloin kun se pelas, niin oli kyllä varmaan taitotasoltaan ihan siellä kärkipäässä. Koko liigasta. Ja senpä myötä se 90 kokonaisuus on siinä lanseerattu. Palffy oli tosi hyvä offensiivinen pelaaja. Hulluja pistemääriä pystyi tuottaa suhteessa aikakauteensa. Mutta jälleen ne luonnolliset heikkoudet tulee sieltä laiturisnaipperille jälleen esiin. Kun katsotaan näitä yksityiskohtaisia statsia, niin mun on ekaksi sanottava tässä, että mulla oli alun perin joku toinen kuva. Mä löysin tuosta jälkikäteen, koska no siis mä voin tämän videon loppuun selittää, että miten mä oikeastaan tein nämä kaikki videot sinällänsä. Nää tämän vuoden legendavideot, mutta kun mulla oli alun perin, kun mulle mä en ollut vielä löytänyt tota hyvää kuvaa, hyvää HD-kuvaa Losista, niin mulla oli tämmönen hirvittävän näköinen kuva Islandersista tommosella hullulla takatukalla ja tosi ylivalotetulla ihan hölmön näköisellä kuvalla. Mä olin tehnyt mukaan tämmösen ja sitten totta kai mä muokkasin sitä, tehden siitä vähän realistisemman näköinen, mutta silti kyllähän tää nyt on ylivoimaisesti parempi niin kuin suhteessa. Vaikka tossa se on nuorempana, se on Islandersissa siinä, niin kyllähän tää nyt on paljon parempi. Jotenka sen taklaamisen ja fyysisyyden ymmärtää kyllä siitä, kun katsoo noita mittoja. 78 senttinen, se on kyllä diminutive. Ja sitten kun katsotaan nyt kiekon käsittelyä ja laukomisia, niin kyllä nekin on täällä sillä siis, että ton kokoisella jätkällä ei kauhean kovia tykkejä vedetä, mutta silti ne on tosi tarkkoja, kuten näkyy. Itse asiassa mä muistan, kun mä tein tätä, niin Palffy oli niin alkuvaiheessa tehty legenda, että mä jopa tein tämän kokonaan uudestaan. Mä tein tämän jo niin uudestaan käytännössä, että mä unohdin jopa tehdä sen tähän videoon uudestaan, joten mä en muista nyt, mitkä ne on ne statsit, mitä mä sille oikeesti tein. Ja tämä videohan vaan toisesta laiturisnaipperista seuraavaan, kun seuraavana vuodossa Milan Hejduk. Jaagerin lisäksi siis
Itse asiassa mä en tiedä, onko Jalker ikinä voittanut maalipörssiä. Eipä muuten ole tainnut. Niin, Heiduksen sijaan on 2003, 50 maalillaan. No tosin joku Forsberg vaan syötteli sille koko ajan, mutta silti ei oteta jätkältä mitään pois. Maalipörssin voitto. Ja siitä hyvästä. 91 laukku menee sinne parhaimpana ominaisuutena. Jälleen samanlaiset heikkoudet kuin mitä Palfellakin oli, mutta Heiduk oli vähän, sanoisinko, hitaampi, mutta toisaalta sitten vähän parempi omaan päähän. Heiduk teki pitkän uran Coloradossa. Käytännössä niin kuin seura-ikonin urankin pikkuhiljaa pelasi niin monta peliä ja teki niin paljon pisteitä kymmenien sen puolentoista vuosikymmenen aikana, että pitäisiköhän Colorado jopa jäädyttää jätkän pelinumero 23, koska oli kyllä sen verta, eikö hetken onko jäädyttänyt se jo, mä en edes tiedä. Harmillista, en seuraa näin hyvin, mutta kyllä noissa statsissa näkyy, että millainen se oli itsessään. 9.3 rannelaukauksen tarkkuus, niin se on kyllä jo sniperin ehdoton ominaisuus tossa. Totta kai 89 nopeus oli ja se ihan ok nopeus tossa, mutta ei se nyt niin nopea ollut kuin voisi niinku ajatella. Laiturisniperi, joka kätisyys on tällä kertaa oikea, kun Palfia veti off-wingissä, mutta Heiduk veti on-wingissä. Mä en tiedä mikä logiikka tossa kiekon käsittelyssä taas oli, mutta jostain syystä se näytti, että kiekon hallinta on ylivoimaisesti paras ominaisuus sieltä, eikä se ollut niin hyvä harhauttamaankaan. Loppujen lopuksi 90 on semmonen itse asiassa laiturisniperille legenda, jonka kokonaisuus on 90, niin yllättävän heikko, joku 90 harhauttaminen, kun Palfilla oli paljon parempi äsken. Ja sitten taas vielä heikompi tällä fyysisellä osastolla kuin mitä Palfi oli, mutta se ei näy siinä statsissa lopulta, vaikka siellä on 7-5 aggressiivisuus, 7-6 taklaaminen. Ja toki puolustuksessa sitten Heidukilla oli suhteellisesti jopa 87 puolustustietoisuutta tuolla NR08-09, mutta en mä niitä loppujen lopuksi käyttänyt. Kyllä se 6 riitti tältä erää siihen 90, ei sitä tarvinnut enempää veivata. Siirrytään pelaajan numero 7, ja nyt vasta ensimmäinen puolustaja. Eikä yksikään puolustaja saanut kokonaisuutta 90 siellä. Senpä vuoksi nyt tulee oikein puolustajien tulva. Kun jatketaan tsekkiläisellä, ensimmäisenä puolustajana, ottiko se yllättänyt, Tomáš Kaberle. Ja kuten huomaatte screenshotista, niin jätkä on vielä NRissä. Ihme kylläkin, siitä ei tullut mitään flashback-kortteja, vaikka se 0506 kauden pisteet on pakille ihan älyttömiä, mutta näin sitten tällä kertaa. Tähän on kuitenkin laadittu se, mitä se realistisesti ottaen oli siihen aikaan. Yksi liigan parhaista hyökkäävistä puolustajista. Etten sanoisi, että jopa niinku top 3 hyökkäävä pakki liigassa, mut kun hyökkäävistä pakeista puhutaan, niin niitten on vaikea saada hyviä kokonaisuuksia irti. Mutta Kaberilla oli se ominaisuus, että se osasikin pelata omaan päähän paremmin kuin useimmat hyökkäävät pakit. Jotkut miettii, miten voi olla 88 puolustustietoisuus. Onko se taas huijannut? Mä en huijannut tällä kertaa yhtään. 08, 09, silloin 90 puolustustietoisuus, joka suhteutettuna on se 89, kuten tuossa kortissa näkyy. Joten Kaberle, niin kuin useimmat hyökkäävät pakit, hyvät hyökkäävät pakit, tunnittiin siitä, että se oli käytännössä se ylivoimankaan pelimestari. Se näkyy jostain 92 syöttämisestä ja hyökkäystietoisuudesta. Sen lisäksi se ei ottanut käytännössä mitään jäähyjä. 95 kurilaisuus, älytöntä. Veto ei ollut niin kova, mutta se oli tarkka. Luistelussa älyttömän hyvä. Ja sitten fyysisen peli olematonta. Tämmöiset on vaan hyökkäjä, vaikka jotkut on tietyissä asioissa parempi kuin toiset, mutta loppujen lopuksi nämä tietyt pelaajatyyppien lainalaisuudet tulee aina sieltä esiin, vaikka miten NRistä yrittäisi suhteuttaa kaiken näköistä. Poikkeukset näistä ovat harvassa. Ja mitkään niistä eivät päde Kaberille. Jos mä yritän jotain edes löytää täältä, niin okei, kunto ei oo 90. Rannelaukauksen voima on yhtä hyvä kuin lämärin voima. Tyypillinen. Ei tästä vaan löydy mitään. Laukausten blokkaus heikoin puolustuksesta ja saloituksia, joita lukuun. Nää on ihan tyypillisiä juttuja kaikkineen päivinä. Mitä mä oikein suhteutan matemaattisesti niitä juttuja, kun ne on vaan käytännössä niinku, ne on niinku itsestäänselvyyksiä jo peräti. Et millaisia ominaisuuksia länttää tietylle pelaajille. Ei nyt ihan oo. Kyllä ne pitää varmuuden vuoksi laskea, että niistä tulee nyt ne tarkat, mitä mä oikeesti haluan, että niistä tulee. Eli tarkat. Kun vuorossa kolmas slovakialainen. 8/14. Ja nyt on vuorossa RIP. Määritelmä, kun vuoro on Pavol Dimitra. Useimmat teistä tietää, mitä tälle jätkälle tapahtui. Se oli perin traagista. Enkä haluaisi puuttua niinkään siihen, vaan haluaisin ensinnäkin osoittaa teille, miten loistava pelaaja oli kyseessä. Ja Dimitra oli varmaan kokonaisvaltaisuudeltaan paras pelaaja, joka menehtyi siinä Jaroslavlin lentoturmassa. Ainoa pelaaja, jonka mä näihin videoihin tein siitä, koska kyseessä oli niin ainutlaatuinen pelaaja. Vasenlaita, pelirakentaja. Totta kai jälleen tosi offensiivinen,
mutta puolustuspääs 8384, no samoin lukemia kuin esimerkiksi Selänteen legendakortilla. Totta kai Demetra vähän vaihteli joskus sentterin paikallakin, mutta yleisesti ottaen se oli vasen laituri. Ja se näkyy se vaihtelu myös siitä, että se kyllä osasi myös jokseenkin aloittaa myöskin 7-5 aloituksilla siellä. Mut mitkä ne Demetran vahvuudet oli, niin oli just siinä, että paras statsi on 92 syöttäminen. Ja luistelussa 91 nopeuskin vielä päälle. Ja laukuminen käytännössä se melkein 90 joka tapauksessa sieltä. Fyysisyydessä 70, 3 kertaa, ei voi mitään. Kestävyys 80, että loukkaantumishuolia oli jo peliurallaan. Ja sitten laukausten blokkaaminen aika heikko. Mutta silti 89 on niistä pisteistä. Kattokaa se 2000-luvun alun pistemääriä, ne on ihan älyttömiä sille aikakaudelle. Moni tietää, että keitä siinä meni siinä lentoturmassa. Mutta millaisia pelaajia ne oli? Niin tässä on se ensimmäinen esimerkki niistä. Mä en kyllä lähde muuten niitä tutkimaan, vaan niitä NHL-pelaajia jos jotain. Elikkä Skrastins, Salei. Se olisi mielenkiintoista tehdä Itäblogin NHL-legendat, niin kuin mä tein teambuildin neuvostotasavaltojen maajoukkue. Niin voisi sitäkin tehdä neuvostotasavaltojen legendat. Tämmöisen tyyppisen, vaikka NHL 17. Mut mitenkään muuten en kyllä niihin mene. Jos te ajattelette, että on jotenkin moraalisesti väärin tehdä legendoja semmosista pelaajista, jotka eivät ole enää keskuudessamme, niin ottakaa huomioon, että EA itsessään teki NHL 09 ja 10 Montrealin legendajoukkueessa. Käytännössä puolet sen tiimin pelaajista oli kuollut siinä vaiheessa, kun ne teki sen jengin. Jota jos EA on tehnyt niin muhun se ei sinällänsä vaikuta. Seuraava tsekkiläinen puolustaja, kiekollinen puolustaja, voi yllättää monet hyvyydellään. Miten ihmeessä mä raavin Roman Hamrliikista 89? Yksinkertaisesti siten, että jos verrataan Kaberleen, niin Hamrlik oli paljon kokonaisvaltaisempi pelaaja niin kuin suhteessa, vaikka se ei ollut parempi oikeastaan kuin just niissä, mitkä tekee siitä kokonaisvaltaisen, mutta se ei ollut huippu niin kuin missään. Sitä mä tarkoitin. Roman Hamrlikkiä voidaan kritisoida yhtenä huonoimmista ykkösvarauksista NHL-historiassa, mutta jostain syystä useimmat niistä, jotka miettii huonoimpia ykkösvarauksia, niin jostain syystä nostaa aina jostain syystä, niin kuin jostain syystä. Pakit sinne kärkeen! Mikä idea siinä on, kun ne on pakkeja, ei pidä tehdä niitä pisteitä. Ja kun vanhoista NHL:istä katsoo, niin Hamrlikia niissä arvostettiin kyllä tosi paljon. Mäkin mietin, että en mä nyt voi pistää Hamrlikille 89 ja 88 nyt korkeintaan. Ja mä vaan olin sitä mieltä, koska siis munkin mielestä Harmoni niinku stereotyyppisesti ei se ollut niin hyvä. Ei se voinut olla niin hyvä. Kattokaa nyt tota pelaajakuvaa. Voiko toi jätkä olla 89 arvonen? Olisi vähän paremman pelaajakuvaa voinut raapia joo, mutta oli valmiiksi rajattuna, niin ei nyt voinut vastustaa kiusausta. Mut ei sillä vaan voinut mitään, sillä oli suhteutettuna jostain NR2004-osesta jotain 90 kokonaisuutta siellä. Ja sit se vaan jatkui ja sitä oli tosi paljon, ei sitä vaan voinut välttää. Harvallikkia ei mitenkään saanut alle 89, vaikka niinku rautalangalla vääntäinkään. Ja sen myötä sille sitten lopulta tuli tämmöset statsit. Hamrlik oli solid kiekollinen pakki liigassa. Siis silloin 90-luvun lopusta 2000-luvun alkupuolelle, joko Tampassa tai sitten Islandersissa. Työsulun jälkeen siitä tuli enemminkin semmonen peruspakki jyrä, niin Calgaryssa, Montrealissa, Washingtonissa, Rangersissa. Seuraaja oli tosi paljon. Tampa luopui Hamrlikista aika varhaisessa vaiheessa. Käytännössä kerran kuitenkin Hamrlik äänestettiin yhden huippukauden turvin 7, eli siellä nuorisäänestyksessä 96. Muita merkintöjä ei ollut, joten voisi ajatella, että NHL mielestä Hamrlik oli jotenkin aliarvostettu, mutta NHL:ssä ei todellakaan ollut. Siis nää statsit taas vaihteeksi. Totta kai siis, ne on semmosia solideja statseja, ne on semmosia tavallisia statseja. Mut noilla vaan jotenkin saa 89 irti sieltä. 88 nopeus, ei kovin tarkka veto, mutta joo, voimakas. Ei kovin hyvät harauttamiset, mutta joo, hyvät syöttämiset ja näin ollen. Otti aika paljon jäähyä, mutta se ei vaikuta mitään kokonaisuuteen. Solid puolustus, jossa kaikki 88. Fyysisyydessäkin vielä 86 taklaaminen, 85 aggressiivisuus. Yleisluuta, 89 lohke sieltä. En voi mitään. Tulee vähän Vyacheslav Kozlov vieleen tässä, mutta päinvastaisessa merkityksessä, mutta näin se vaan nyt on. Hamrlik oli 89 arvoinen. Mutta niin on seuraavakin pelaaja, kun vuorossa on se poikkeus tässä videossa. Keskushyökkääjä kahden suunnan pelaaja Bobby, eli Robert Holík. Te katsotte noita statsia, siis tuohon on puolustaja. Mitä ihmettä. Tosi laukominen vähän rikkoo sen siitä. 86, 87, 86 offensiiviset statsit. 89, 90 puolustusstatsit. 89 Holíkille. Nyt te mietitte siellä, että miten siis tää jätkähän oli, kun New Jersey voitti Stanley Cupia, niin joku kolmosentteri.
Siis, no joo, jos se pelasi kolmossentterinä, niin sit tuli varmaan todennäköisesti liigan paras kolmossentteri. Eihän sillä nyt mitkään hirmuiset kädet ollut, eikä sillä mikään nyt offensiivinen dynamo ollut, mutta silti siinä jostain syystä teki yli 60 pistettä parhaimmilla kausillaan 90-luvun lopulla, milloin se oli aika vaikeeta. Mut siis silti tässä pelissä, kun puolustustietoisuus vaikuttaa niin paljon ja siellä on puolustus joku 90, niin kyllähän siitä nyt lohkee 89 aika helposti loppujen lopuksi. Olikin sanottiin pitkään, että se oli liigan aliarvostetuin pelaaja, kun se pelasi siellä New Jerseyssä just nimenomaan siinä lähtökohtaisesti näennäisesti pienessä roolissa. Teki silti kovia pistemääriä. Sitten kun se lopulta meni tonne Rangersiin, niin sai ihan älyttömän sopimuksen, jolla 9 miljoonan palkalla monen vuoden ajan. Ja sitten, no totta kai, Rangers on tehnyt muitakin älyttömiä sopimuksia tässä viimeisten vuosien aikana. Kuka muistaa semmoista herää kuin Scott Gomez, mutta joka tapauksessa niin Holliksi ostettiin ulos sitten kahden kauden jälkeen loppuun ja meni Atlantassa silleen niin kuin jarrutellen vanhana äijänä. Ei käytännössä mitään muuta pelannut kuin alivoimaa siinä vaiheessa. Mutta näistä statseista näkee, niin onhan tämä kyllä aika jyrä. 84 harhauttaminen. 86 tarkkuus, 90 voima. 86 nopeus. 85 ketty. 72 kurinalaisuus, siis, mut silti 90 niinku, siis sekä puolustuksessa, fyysisyydessä, luistelussa ja sitten mailapuolustus 91 ja käytännössä siihen päälle Holik oli yksi liigan parhaista aloittajista. Joten siitä 90 aloituksetkin vielä päälle. Ja semmosia lukemia on aika harva saanut tämän sarjan mittaan. Tsekkoslovakialaiset legendat paketoidaan kahdella slovakialaisella puolustajalla. Pitihän ne jostain kaavivia myös ne slovakialaiset puolustajatkin. Ja ensimmäinen niistä on enemmän tai vähemmän itsestäänselvyys, koska jätkä oli vielä NHL-16kin, joten sain suoran screenshotin herrasta nimeltä Lubomir Wisniewski. Nyt te mietitte ja muistelette jätkän pistemäärin, niin miten voi saada vaan 88 kokonaisuuden? No totta kai, koska se on taas hyökkäävä pakki. Ja tosi kuin Kaberle, niin se oli vielä tosi pieni kokonenkin siellä vielä päälle, elikkä joo, 82 taklaaminen, hei se on parempi kuin Kaberlella, kyllähän jätkäis yritti. Puolustus 86 on kuitenkin 2 pykälää heikompi kuin Kaberlella ja siinä vaan kun se vaikuttaa niin paljon, niin ei vaan voi mitään muuta kuin päätyä 88 kokonaisuuteen. Suhteutettuna mä olisin kyllä antanut 89 ehdottomasti, mutta ei vaan voinut olla puolustustätsiä. Se oli ihan mahdotonta, impossible. Siis nuo puolustustätsit on jo nyt valmiiksi Lubomir Wisniewskilla huijausta. Okei, ei puolustustietoisuus, mutta mailapuolustus on. Sitä joudun huijaamalla nostamaan yhdellä pykälällä, että se kokonaisuus nousi vielä 88, mutta se olisi ollut 87, se ei nyt olisi ollut ihan brutaal. Kun katsotaan näistä statsia, niin Wisniewskilla on parempi laukominen kuin mitä Kaberlella oli. Kyllä se näkyy tuosta, tarkkuudet on pykälää parempia. Myöskin käsissä, niin Wisniewski oli, sanotaanko, paljon skillimpi jätkä. 90 harhauttaminen. Joo. Ja 90 nopeus. Ne on parempi ominaisuuksia kuin sillä. Ja kyllä Wisniewskin pistemäärät myöskin saa aika lailla matchaa Kaberille vastaan, mutta sitten kun taas on heikompi siellä puolustusosastolla, 2 pykälää heikompi puolustustietoisuus, niin tässä onkin sitten lopputulos. 3 tähden fyysisyys, kun kaikki muut on 3,5, vaikka ei se niin heikolta loppujen lopuksi suhteessa näytä. Jos te katsotte vaikka Hamrelikkiäkin, niin sillä on kyllä joku 4 tähden fyysisyys siellä. Se menee kyllä ihmeellisesti noilla pakeilla. Noi tähtiarviot, mä en ole niissä vastuussa, mä oon vaan vastuussa siitä, mitkä on ne numerot niissä. Vielä jos mainitaan 80 kestävyys, eli oli vähän niitä loukkaantumisiakin, mutta eipä se mitään yllätä. Jätkä oli niin pieni kokoinen ja meni vähän helpommin rikki kuin muut. Viimeinen puolustaja tällä videolla on semmonen, jota te ette ehkä välttämättä ikinä edes kuullutkaan tästä jätkästä, vaikka teidän pitäisi. Se johtuu kyllä siitä, että se lopetti jo 13 vuotta sitten, mutta silti 90-luvulla, 2000-luvulla ylivoimaisesti Floridan ykköspakki ja myöskin, olisiko Slovakian ykköspakki. Ei silloin ollut mitään tsaaroja vielä missään näkyvilläkään, vain ainoastaan Robert Svehla. Myös 88 kokonaisuudella tämä käytännössä ihan sama kuin mikä oli ton Hamrelikin ja Kaberlen suhde, miten ne voi olla yhtä hyviä, vaikka mä tiedän vaan ton toisen niistä olevan niinku oikeesti hyvää tekevän paljon pisteitä. No kyllä Svehlakin itse asiassa teki paljon pisteitä, vaikka tää niinku on nyt rinnastettu näistä Wisniewskin ja Svehlan välillä, niin kyllähän tässä ollaan paljon kokonaisvaltaisemmilla reitillä. Laukominen 83, joo, mutta silti kaikki muut 87-88. Ja sillä laukomisella on nyt pakilla, niin ei se vaikuta paljon kokonaisuuteen. Kuten huomaa, niin mulla on 2 eri pelaajakuvaa, koska mä halusin tohon pikkukuvaan nyt oikeesti jonkun kuvan Floridan ajoilta, missä se pelasi suurimman osa urastaan käytännössä kaikki kaudet siellä paitsi yksi Torontossa. Ja sit kuitenkin niin se oli tosi heikkolaatuinen kuva, niin mä otin HD-kuvan sitten tohon varsinaisesti tohon pelaajakorttiin sitten. Näyttämään tommoselta ja se on sitten eri joukkueessa vikalta NHL-kaudelta Torontosta luonnollisesti sitten. Voi voi!
Kuten huomaa iästä, niin Svea tuli tosi myöhään NHL vastaan. Se oli ekaksi tähtipakki Euroopassa, Ruotsissa, tai sitten Tsekin liigassa. Pelasi jopa Tsekkoslovakian maajoukkuessa, sielläkin se ehti jopa pelata. Ja vasta 26-vuotiaana NHL ja heti pomppas Floridan ykköspakiksi, kun sieltä löytyy kunto 90. Niin joo, sen peliaika oli aika hullua. Ehkä suurin osa pisteistä niin saattoi olla sen myötä, että se pelasi ykkös ylivoimassa jonkun Buren kanssa. Niin siitähän se sitten saattoi tulla, mutta ei oteta Svealalta mitään pois taaskaan. Loistava kiekollinen pakki ja oman maan paras siinä, ainakin 90-luvulta. 90 syöttämistä taas siellä, joo, vaikka harhauttaminen nyt on vähän heikompi taas. Laukumisessa niin ei ole niin tarkka veto, mutta nopeus 88, laukaisneplokkaus parempi kuin puolustustietoisuus, kuvastaa jotain uhrautumisesta. Ja suurimmat ihmeellisyydet löytyvät sitten lopulta fyysisyydestä. Jätkän mitat ei ole mitkään hirmas, totta kai ne on parempi kuin Visnovskilla, mutta silti 87 tasapaino vaan. Mutta tää jätkä tykkäs taklata. 89 aggressiivisuus taklaaminen, parempia kahden pykälän erolla kuin voimakkuus. Ja siinä Svela tekee harvinaisia poikkeuksia. Mä katsoin niistä statseja vanhoista järjestä, mitä ihmettä tää pistää jotain taklaamista niinku ihan älyttömiä lukemia täältä, mitä mä teen. Ei tää ei oo normaalia, mut silti näin se vaan käy. Kestävyys 90. Siis se pelasi käytännössä kaikki pelit. Kuinka monta peliä se missasi jotenkin 8 kauden aikana? 8 kauden aikana taisi missata tyyliin 6 peliä. Saatan olla väärässä, mutta tyyliin tolleen se meni. Huhhuh. Ja vielä sitten viimeiset ipot, kurinalaisuus 75, elikkä totta kai taas pakkina otti vähän enemmän jäähyä. Mut sitten, no siis totta kai se tykkäs pelata fyysistä peliä, mut sitten vielä tuo aloitukset 57, mä oon taas kikkailu siinä. Jos se olisi 56, niin puolustus olisi 86,99, mutta nyt se on 87,00, koska en mä nyt voinut antaa vielä, en mä voinut tehdä nyt sitä sentään, että kiekollisella pakilla, eurooppalaisella kiekollisella pakilla olisi huttikortissa taklaaminen parempi kuin puolustus, vaan näin ne on yhtä hyviä. Eikä se vaikuttanut kokonaisuuteen. 88 on siinä niin. Pudotetaan kokonaisuuteen 87. Ja viimeiseen, joko tsekkiläiseen tai slovakialaiseen, yksipuolinen hyökkääjä, sentteri, pelirakentaja Robert Lang. Robert Lang on yksi niistä pelaajista, joihin pätee se, että yksi huippukausi, yksi kausi liigan ehdottomassa eliitissä ei tarkoita, että sieltä lohkeaisi joku eliitti kokonaisuus legendaksi. 2003-2004 kaudella, jossa tehtiin vähiten maaleja NHL-historiassa vuosikymmeniin. Jätkä heitti silti reilusti yli piste per pelitahdilla. Mutta mitäs se lopulta meinas? Meinas vaan yhtä hyvää kautta. Loput kaudet olivat sitä kuvastavia, että varsinkin NRS:ssä Langia ei paljon arvostettu. Ja näin ollen kokonaisuus on yllättäen vain se 87 sieltä. Kun statsistakin löytyy, että 86 luistelu, 87 laukuminen, 89 kädet kuvastaa offensiivisuutta taas jälleen, kun vaan taklaaminen on 82 ja puolustus 84. Mitäs nyt tälleen? Langia kritisoitiin uralla siitä, että se oli laiska. Ja kyllä se tosta näkyy tosta puolustustietoisuudesta, 84. Kyllä Langi oli laiska omaan päähän. Myöskin taklauspelissä, mitä sitä taklaamaan, vaikka jätkäruho on 191 senttiä, 97 kiloa. Niin silti Langi oli ihan täysin profiloitunut pelirakentaja. Eikä se ollut mikään kauhean nopea. 87 nopeus. Ei se, siis onko se hitaan tässä videossa tähän mennessä sitten holikin. Totta kai syöttäminen 90, hyökkäystietoisuus 91. Silti se vähän falls flat suhteessa näihin muihin jätkiin. Just sen yksipuolisuuden turvin. Eikä se sentteriksikään ollut mikään huippu aloittaa, joku 74 aloitukset siellä vaan. Sentterille 79 laukausten blokkaaminen ei ole hyvä. Ja sitten vielä kiekon käsittelyssäkin niin ei ole niin hyvä harjoittaminen suhteessa syöttämiseenkään vielä päälle. Vedossa ei se ollut kova, oli se ihan ok tarkka, kyllä se joskus naippas, mutta silti suhteellisesti 87 on se mitä Langi saa. Joukkue oli taas niinku tosi kimurantti. Langi pelasi niin monessa joukkueessa, Pittsburghin lisäksi Detroit, Chicago, Phoenix, eli siis Arizona ainakin siihen päälle. Niin, Montreal joo, niin mä otin sen Pittsburghin, koska siellä se pelasi eniten pelejä. Ja käytännössä sitten näin ollen, niin siinäpä se sitten, vaikka se ei ikinä siellä soitellut ykkössentterin viulua, vai tekikö se niin? En mä tiedä. Onhan Pittsburghilla kaikkea jotain Straakkaa ja Nedvediäkin siihen aikaan, vaikka edes Lemieux ei pelannut, niin en mä oikein usko. Olisiko se siinä taas Langin osalta yksi jätkä jäljellä? Ja se on nyt se ihme kansalaisuus sieltä. Viimeisenä pelaajana, legendana numero 101 tässä sarjassa. 86 kokonaisuudella Puolan jääkiekkohistorian paras pelaaja, Mariusz Zerkawski. Suomalaisetkin voi muistaa tämän 20 vuoden takaa, kun se tuli Bluesiin pelaamaan työsulkukaudella. Mutta loppujen lopuksi, mikä Zerkawski oli, varsinkin Islandersissa, niin oli hyvin yksipuolinen
tosi skilli jätkä. Siis kattokaa noiden offensiivisten statsien kontrastia puolustuksen. Toi on melkein pahempi kuin joku Valeri Burek jo pikkuhiljaa. Ja siksi sitä 86 ei vaan saa enempää sieltä irti, vaikka se teki hyviä pistemääriä, kyllä. Ja on maansa ylivoimaisesti paras pelaaja, siis ei mikään muuta ei tule sen lähelle. Ei siis tuu mitään muuta mieleen samalla kaliberilla. Aivan ylivoimainen omassa kansalaisuudessaan, ja siksi se päästään tänne videolle keski-eurooppalaisena NHL-legendana. Kotu katsotaan statseja, niin Tsarkovski oli jälleen nopea, mutta ennemminkin yleisesti ottaen hyvä luistelija 90 ketteryydellä. 91 harhauttaminen on se paras ominaisuus, vaikka syöttäminen jää vähän jälkeen, koska pelisilmä oli mitä oli. Ees paineensietokyky ei oo 85, koska ei se nyt tällä kertaa vaan yksinkertaisesti ansainnut sitä. Vedossa. Siellä oli kovaa ja tarkkaa veto, koska siis loppujen lopuksi Tsarkovskin mitat ei mitään huikeita ollut. No käytännössä no samoin mitä selänteellä suunnilleen, mut selänteellä niin oli vähän vahvempi oman pään peli sekä fyysisyydessä että puolustuksessa. 83 puolustustietoisuus. Se on heikoin tässä videossa. 75 taklaaminen. Onko sekin heikoin? Aggressiivisuus tosiaan ei, mä en tiedä mikä ihme tossa on sitten taas. Toi tulee varmaan jostain NHL 2005 tai 7, missä vähän oli sekasin niitä statseja. Mutta tällä kertaa sille ei voinut mitään ja tässä on lopputulos. Aika realistisesti loppujen lopuksi. Nyt vois miettiä, että kun tässä nyt oli vähän kontrastin muutosta suhteessa aiempiin videoihin. Esimerkiksi viime videoissa oli Oleg Tverdovskilla, niin oli jopa huijattu fyysisyydessä yli 80 aggressiivisuutta ja taklaamista. Ei sillä vaan voinut mitään. Se oli pakko hinata sinne 88. Mutta silti niin se, että eri NRissä niin oli ihan eri merkitykset eri statsilla, niin se vaikeutti tätä hommaa huomattavasti, kun oli eri tekijät. Shane Malloyhan on aina niinku selkeä itsestäänselvyys, mutta mitä mulla on NRitä 2002-2004, siellä on eri tekijät. Niillä on eri merkitykset statseissa 2005-2007, siellä on myös ihan eri tekijät. Niillä on eri merkitykset statseissa. Mutta nyt kun kaikki pelaajat on käyty, niin mä voin vaikka näyttää tästä näin, että miten mä oikein säädin näitä pelaajia. Ja mulla oli siihen tämmönen yksinkertainen mallipohja, elikkä miten se pää sijoitetaan noihin kortteihin, niin se näyttää tommoselta, että siinä on toi alaraja, minkä yli ei saa siis pelaajakuva mennä missään tapauksessa, kun se on rajattu. Toi alempi poikkiviiva sen ton alemman jälkeen, eli toi keskimmäinen poikkiviiva, niin on suun korkeus. Ja ylempi poikkiviiva, punainen, niin se on silmien korkeus. Ulommalla poikkiviivalla, pienellä pystyviivalla tossa, niin sillä ei ole mitään merkitystä, mutta toi sisäkkäisempi pystyviiva, punainen, pikkunen, niin se on niinku silmien välinen etäisyys ideaalisesti. Ja sitten toi pystyviiva, iso punainen pystyviiva on niinku silmien välin keskikohta. Ja sitten noi, mitä noi vaaleansiniset on tuolla, niin ne on vähän niinku semmosia, että mihin korkeuteen se pelaa, joku vaan hiuksineen päivineen pitäisi yltää siellä. Ja siinä on semmonen arvioitu ala- ja yläraja, mutta ne ei ole niin tärkeitä kuin noi muut. Ja näin se pelaajakuva sijoitetaan siihen legendakorttiin, missä ei alun perin ole sitä pelaajakuvaa lainkaan, koska mä teen sen jälkikäteen käyttämällä PowerPointia. Miksi PowerPointia, miksei jotain Photoshopia? Koska PowerPointissa niin saa vaan nopeammin ja helpommin ne kaikki oikeat palikat kohdalleen. Joten lopuksi ollaan täällä OBS:ssä katsomassa Woodplazan ja sitten kuulin kuvahan kanssa, että miten mä oikein tein nämä kaikki legendakortit sinällänsä. Koska noin legendastatsit nyt itsessään mä selitin jo aikaisemmin legendavideo kakkosessa, että mä vaan länttäisin sen kuvan siihen päälle tietyllä menetelmällä. Kattokaa se animaatio siinä kanadalaisten NHL-legendavideoiden alusta, jos ette tiedä mitä mä tein ne varsinaiset statsipohjat. Mutta ne legendakortit itsessään, niin mä tein tämmöisellä menetelmällä, että ensinnäkin se kuva voisi katsoa sen pelaajakuvan ekaksi. Että jos haluan kun pelaajakuvan, niin totta kai Google-kuvahaku on sitä paras. Ja jos esimerkiksi otetaan klassinen suomalainen esimerkki Teemu Selänne, niin totta kai jos kirjoittaa vaan Teemu Selänne, niin totta kai sieltä tulee jotain pelaajakuvia. Niin kuin tässä näin. Tää on niinku tosi helppo. Se on jo valmiiksi PNG. Tätä mä käytin, mä vaan läntäsin siihen. Voisi sanoa, että toi oli jopa laiskaa, mutta mitä jos halus jotain vanhempia? Jotain vähän tehokkaampia. Niin silloin on yleensä kaksi menetelmää, ja se on se, että aikaksi ottaa noin äänmerkit pois siellä, koska jos haluaa hakea Pohjois-Amerikasta, niin silloin ei sitten käytä tietystikään sitä. Mutta on kaksi sanaa, mitä mä yleensä käytän, ja se on joku headshot. Ja silloin tulee tämmöistä kamaa, totta kai. Ja useimmin, miten parhaimmat kuvat on Getty Imagesin näitä vastaavia. Elikkä tää nyt ei välttämättä ole mikään hyvä, mutta tässä on vanha kuva Anaheimista. Siinä on vähän liian korkealla tuo logomerkki tossa, niin en kyllä lähtisi tohon ihan. Ja sitten tässä on tietysti jostain Suomen maajoukkueesta tosi vanha kuva, mikä on tosi hyvä. Mutta jos tää ei vielä riitä, koska munkin mielestä ei tässä nyt välttämättä ole vielä ihan tarpeeksi, niin sitten voi myös käyttää toista hakusanaa, joka on port right.
Portraitista löytyy vielä ehkä vähän parempia juttuja, kuten tästä löytyy sitten taas San Joseesta tämmönen vastaava. Valitettavasti taas se on toi Getty Imagesin logo tuossa noin korkealla, koska mä nyt en suoranaisesti osaa hakea sieltä Getty Imagesin sivuilta yhtään mitään, niin sit mä turvaudun näihin. Ja totta kai sitten täällä, taas kun on näitä muita kuvaehdotuksia, niin löytyy jotain muita vastaavia, kuten tässä näyttää oikein mallikkaalta Anaheim Mighty Ducksin tosi vanhalta kuvalta. Joten sitten se kuva vaan otetaan ja rajataan koneella. Sitten yleensä mä käytän gimppiä siinä, koska se nyt on vähän helpompi ja sillä saa enemmän itse kontrolloituista hommaa silleen, että no siis yleensä ottaa helpommin. Ja sitten miten itsessään ne pelaajakortit tehdään, niin sitten tietysti PowerPointissa läntetään siihen pelaajakortin päälle. Mutta miten sitten mä teen varsinaisesti ne legendakortit? Siihen voi ottaa joku ihan randomin pelaajan. Kuka sun täältä nuorin? Taitaa olla Thomas Hertel, joten tehdäänpä Hertelillä tämmönen jänskä testi. Elikkä otetaan oikea klikkaus nuolesta, te ette sitä näe, mutta Inspect Element Goolla. Ja voitais vähän suurentaa tätä yhtä äkkiä tän verran, niin näkyy vähän paremmin. Kun mä vähän muokkailen tätä korttia nyt ihan tässä teidän silmien edessä, mitkäs laitetaan statseiksi? Laitetaanko Jaageri siitä, niin noin. Ja näin. Nyt siinä on ne statsit, mitkä te tiedätte, mitkä on. Yhtäkkiä nimeksi muuttui tommonen. Yhtäkkiä täältä muutetaan sitten näitä yläjuttuja. 94, aha, 947 tuli. Ja OL TL, sitä ei tarvinnut muokata. Mutta nyt tuolla on joku ihme logo tuolla taustalla, niin vaihdetaan se Pittsburghiin. Näin. Sitten tuolla on tuo vielä tuo taustaväri, se on vähän paha, mutta mun ei tarvi muuttaa sitä, koska muutan itsessään tuon korttiluokan S-Goldista legendaksi. Ja sit se näyttääkin yhtäkkiä tällaiselta. Totta kai tuolla on vielä tuo background-väri, niin mä otan sen kyllä vielä pois. Noin. Ja vielä pitäisi tuo pelaajakuva niin sanotusti häivyttää tuosta, jos haluaisin ne jonkun oikein tilalle. Niin sitten vaan häivyttää sen. Näin. Tuolla vielä tuo portrait-merkki, niin aha. Tadaa, tästä screenshot-koneelle ja sitten vaan rajaamaan sitä ja tekemään sille sitten se pelaajakuva laitto siihen päälle. Sitten jos refreshaa sen sivun, niin se palautuu takaisin entiselle. Joten siinäpä se tältä erää. Tää sarja on nyt päättynyt. Oi voi. Vielä sen yhden extra legendavideo voisi vääntää, jos saisi tasan 20 pelaajaa, mitkä on tosi hyviä. Mutta jos sen aika koittaa, se koittaa. Muuten se oli siinä.